Morjesta, Ilmari täältä Sakalta. Meillä olisi tämmönen oikein tyylikkään punainen Nissan Note huutokaupassa ja käydään autoa vähän läpi videon muodossa, niin näkee minkälainen unelmapirssi täällä on. Meillähän on oikein tyylikäs punainen ulkoväri ja keulalta niin kuin huomataankin, niin sieltä löytyy oikein lohkolämmitin niin ihan viimeisen päälle. Totta kai keulassahan siinä kulumaa onkin kun autolla ajetaan, mutta ei mitenkään pahasti. Altahan sieltä löytyy oikein viimeisen päälle kesärenkaat, niissä hyvin pintaa siellä semmonen 6-7 milliä, niin monta kesää ajelee noilla vielä. Kylkihän on oikein viimeisen päälle kunnossa. Hienosti maalipinta peilalle, ei ole paiskattu sitä kaupan pihassa. Perästä kans ei ole peruuteltu mihinkään puskaan. Hieman auto likainen on, mutta semmoista se elämä on. Tosta kun kontti avataan, niin sieltähän meillä löytyy toinen rengassarja. Ihan viimeisen päälle nastarenkaalle omalla aluvanteella totta kai, niin se on kun vaihtaa vaan rengasta ja varmasti tuommoinen pitää hyvin. Hattu hylly siihen kuule löytyy kans matkaa, niin ihan viimeisen päälle. Appari kylki, oikein viimeisen päälle kunnossa sekin. On siistinä pysynyt tää yksilö ehdottomasti. Kurkataan totta kai sisälle, siellähän istutaan pääsääntöisesti kun autolla ajetaan, niin kurkataan sisälle. Sieltähän heti alkaa piippaamaan kun parkkivalot on päällä, mutta sieltä meillä löytyy kangaspenkit tyylikkäällä kuvioinnilla. On muuten molemmat penkit vielä ehjänä pysynyt ja takapenkki oli kans siistissä kunnossa, kun aikaisemmin kurkkasin, kun ei renkaat ollut kyydissä, mutta nythän ne siellä on. Muutenkin sisusta ihan siisti, ei ole tupakoitu, niin ei pahoja hajuja täällä ole. Rattikin on pysynyt ihan fiksuna ja sieltä meidän vakionopeuden säädin löytyy ratista totta kai. Pistetään tuolta start-stop-nappulasta avaimet kun on taskussa, niin ei tarvi niitä laittaa mihinkään. Sieltä mittari tyylikkäästi käyntiin lähtee. Keskinäytöltähän meillä löytyy navigaattori, todella kiva plussa. Sitten kun tosta laitetaan pakki vaihteelle, niin ai perkule kun on hyvän näköinen peruutuskamerakuva ja 360 totta kai, niin ihan viimeisen päälle parkkeerata tätä vehjettä. Auksipaikkahan sieltä löytyy kans ja automaatti-ilmastointi, niin meillä on kaikki herkut mitä tämmöiseen vaatii. Näyttäisi olevan sisäpistokkeellakin ja tuommoisen lämmittimen siihen kaupan päälle saa mukaan. Fiksun näköinen peli, sisusta oikein siisti ikäiseksi ja kilometreihin nähden, niin tästä varmasti pienellä laitolla saa joku oikein kiva kauppakassin tai miksei ihan päivittäistä pidempääkin ajoa käyttöä autoksi, tämmönenhän on oikein viimeisen päälle. Kiitos!